No niin, tuloskausi taas käyntiin Basvaren merkeissä tällä kertaa, eli Q1-tuloksesta lyhyesti. Liikevaihto eteni oikeastaan täysin meidän odotusten mukaisesti, eli yhtiö tällä hetkellä ei kasva. Ollaan tässä pandemian vaiheessa edelleenkin ja samalla siellä tiettyjä eriä menee sitten eri suuntaan, eli ylläpito tulee voimakkaasti alas ja vaikka tuo cloud nyt kasvaa ihan kohtalaisesti tällä hetkellä, niin se ei riitä kuitenkin kääntämään koko yhtiötä kasvuun. Kannattavuus oli hyvä, vähän meidän odotuksiin parempi ja aika reippaasti verrattuna tuohon konsulksen odottamaan tasoon, eli siellä on bruttokate todella hyvä tai kehittyy hyvään suuntaan ja sitten tämmöiset pandemian aiheuttamat kertaluonteiset säästöt myynnissä ja markkinoissa näkyy myös tuossa tuloksessa, eli kannattavuus on selvästi ennakoitu parempi. Se mikä tuossa on huoli tuloksessa, niin on tämä tilauskertymä, eli yhtiö raportoi tämmöistä cloud-tilauskertymää, joka kuvasi sitä asiakkaiden aktiviteettia, miten Basware näitä uusia tilauksia saa. Se oli edelleen laskussa, se on laskenut nyt 5 kvartaalia peräkkäin. Me odotettiin siihen lievää nousua, koska me tiedettiin, että tuo vertailukausi oli jo todella huono, mutta nyt edelleenkin tilauskertymä on 20% laskussa. Tämä luo sitten tietyn varjon tämän Basvaren kasvulle tuleville neljänneksille. Tämähän ei näy niin kuin heti, mutta kun tätä on jatkunut jo sen verran pitkään, niin nyt tämä näkyy jo liikevaihdon vaisuna kasvuna. Mutta itse uskon, että tämä nyt Q2 pitäisi kääntyä rivakkaan kasvuun tämä tilauskertoma, kun tämä markkinatilanne pikkuhiljaa tai maailmantalous pikkuhiljaa normalisoituu. Itse uskon, että Basvare edelleenkin on tuotteet on siinä hyvässä kunnossa, että niiden kyllä niin kuin, kysyntää sille riittää. Voi sanoa, että eri suuntaisia ajureita tuloksessa. Mä uskon, että lievä positiivinen kurssireaktio on oikeutettu tuon vahvan kannattavuuden takia. Kiitos.